sinulla kerran työhuone. Miks et pysy siellä? Miks et häivy hotelliin miettimään, miten toista kohdellaan? Jos kerran luulet olevasi jotain, miksei se sitten näy missään? 1000 vuotta myöhemmin suntiot yhä kaipaavat kadonnutta kolehtihaavia. Eivät ymmärrä tämän maailman kahisevaa. Miten sormia napsutellaan, miten lientä tutkutellaan. Pitenevät yöt, unettomat kätilöt kiertävät vuoteen kuin tunkion. Oletin ensimmäisen hautakivelle putoavan lehden kertovan jotain järeämpää. Suuri on tosiaan pientä. Pieni elämä meni sen tajuamiseen. Toinen lehti putoaa nopeammin. Se on tiainen. Rähisevän putoamisen jälkeen olimme peiliin uponneet järkäleet. Uskon, että toisen järjellisen olennon kohtaaminen olisi mahdollista järjestää. Mutta tyhjä ei ole tyhjä sana. Tyhjentymätön on osin täyttö vajoa. Tyhjä on tyhmän korvike. Kukaan ei ole tyhjä. Puhummeko sielusta? Nuuhkimmeko saaliin sieraimia? Muistitko panna TV:n päälle, että jaksaisit nousta nojatuolista noutamaan kupillisen valkoista teetä? Tämä nauha pätkii vanhuutta, mutta ääni on tuttu. Omanlaisensa viertotie takaisin lähtöpisteeseen. Kelaa se nauha alkuun. Voimme kuunnella sikiöääniäsi. Nasevaa, nauseaa, himmeää tikan naksua. Voit katsoa avokämmeneltäsi elokuvaa. Ei vieläkään mustia karjapaimenia. John ontuu verannalle. Veeran sydän vampailee. John romahtaa sänkyyn. Tuhansien karjan ajo penikulmien jälkeen. Meillä päin hetekä vinkui harvakseen. Saunassa käytiin, kun jaksettiin. Säilyttiin sanoja kellariin. Kalteroitiin pitkät virkkeet ja valo ikkunassa oli iskelmä, joka pantiin purkkiin eka kotolla. Myöhemmin, kun tarina oli tulkattu oudoille merimiehille, koko porukka räjähti nauruun ja korkit poksahtivat. Muistot dokausajoilta repivät harvaa ajatuskehikkoa. Miten himmeä iltapäivän valo laantui laikukkaalla pöydällä. Ja sanomalehden kirjaimet ryhtyivät mukiloimaan otsaani. Tuli siinä sotavuodet mieleen ja itku kurkkuun. Sanat säilyttiin purkkeihin ja vietiin kellariin, joka oli ennestään täynnä häväistyjä suntioita. Tarina polveilee kuin Tampere. Aikamies poika tappaa isänsä kesken iltahartauden. Sana ei tullut lihaksi suotta. Vihalle ei merkittyä reittiä. Mutta vihan virran syrkeisyt runoilija hiipii yöllä raitille ja kiskoo vainajan kirkkomaalle. Pyhään luisevaan maahan hän kaivaa ruusunhohtoisen montun. Työntää vainaan maisten matojen himmeyteen. Haudan äärellä hän seisoo tovin, kun John Veeran verannalla. Tarttuu sitten lavioon ja alkaa mättää korulauseita monttuun. Voi meitä, jotka tiedämme tarinan salat, kuttemme nouse kalliolle kukkumaan. Hiljaisuus kohtalomme. Hiljaisuus lepoo sijamme. Ja unessa isä nousee kuolleista, avaa vetoketjun ja kusee kellariin suolahappoa. Mutta toiset unet
nuo kaukaiset serkut eivät voihki, eivät murhaa. Suloiset ruumiin jäsenet syleilevät toisiaan. Ananas sulaa paksuun suoleen. Rakkaus ilmentyy hyvään uneen. Rakkaus oman ruumiin eloon. Kaikki koot käyvät, veripisara sormen päässä. Iäisyyden mitta, veren pituus, mutta ruoho on kaukana kuin lapsi emaloidusta hevosesta. Kiitos.